Mä oon asemalla. Jos tää kattoo nopeasti. Kauheesti se reuks. Kato se asema, jos sä oot siellä, niin kato vähän sitä siltä kakkosta tonne kuipuille, kun se pessuri kuitenkin. Siellä on vihollista. Se siltä kakkosa kiinnosta, kun vihu on vittu vien, kun ne menet päässä. No ei tuo, mutta tuntematon vähän tyyppi, niin se sinne taas tulee. No mutta ettei vaan kiinnosta kakkosella vihollista. Siltä kakkosella vihollista kuitenkin. Vittu mua tappako! Vittu jotain saatana rotia siihen touhuun. Mitä? Vittu eihän tänne voi vihollinen sieltä päin ampua. En minä vittu tiedä. Siltä kakkosella on vihollista. Siltä asemasta Northin, North Northwestin 100-200 vihollista. Ainakin ryhmä. Tarvo ja minä olen tällä hetkellä 3 markkerista itä 400. Edetään pohjoiseen. Mikä vitussa se kolmonen on? Kolmonen taitaa olla täällä kaupungissa. Onko ne mestinkin täällä se vihollista ja Marsu? Marsu kuitti. No se vaunu meni sinne suuntaan viimeksi nähti. Onko mä otan tänne, mä sit pasetan tänne irti. Kuulostaisi siltä, että nuo ryhmän verran vihollista meistä pohjoiseen suoraan. Ainakin tulen puolesta. Ja toinen ryhmä vesti. Et on taas savutusta tossa kylän pohjoispuolella. Gordonkin. Tarmo ja Samtak, huoltoasemasta 50 saut. Kuitenkin. Tulkaa tota Samtakki tosta meidän sauttipuolelta tänne. Voisitte, missä se sun pommi se on? Räjäytä se, ihan sama. Kirkolla vihollista, kirkolla vihollista! Räjäytä nyt tuosta kirkolta. Räjäytä kirkko. Räjäytä nyt asemaa! Lähti. Väärä rakennus! Vittu, melkein mä kuolin! Kyllä se nyt vittu kartalla näkyy, et missä se on. Mä luulin, että sinä en minä tiedä ihan samaa. Vittu, pappo melkein. Täällä on ryhmä vihollista. Tääks sä palakki sen vasemman reunasta kirkosta? Mä voin ampua sinne tuntematon vielä vittu. Mä annan oikein reuna. Oikealta reunalta puotin 2 jätkää pois. Pommi oli vasemmalla reunalla sitten. Joo, mä näin. Joko se lähti se kirkon puolelle? Lähti molemmat. Kattako meillä kukaan iisti sulta? Ei nyt tuntematon mahdollisesti kuollut siellä asemalla. Mä vitussa. Radioista. En minä kuuntele, kun mä ammun! Jos ei se Marsun ampuja kuolla, niin mitä vittua? Vähemmän puhetta lisää. Setä sun partio tulee muuntajan kautta kylään. Ollaan muuntajalta itää 300. Minä tiedän yhtään, missä on muuntaja. Pari muuntaja piste. Kuitti. Minä tähystän East North East. Kuitti. Jos rekattoo North North West. Näen 40 metriä meidän eteen olevan aidan reijän, mikä on tässä meidän vieressä ainoa pääsykeino tänne alueelle.
niin voin mennä pidemmälle tuonne kasvattelusta. Mä suolaan niitä. Jos on meidän East South East puolella, niin ammuskelee joku jätkä aika lähellä. Marsu etenee rataa pohjoisessa Eastin suuntaan. Kuitti, ei oo AT-kärkeä. Ykkösen lyhyessä kymppiin, miten tilanne? Hektinen. Se meni meidän kohdalta jo tonne Eastin suuntaan. Marsu menee meistä pohjoiseen Eastin suuntaan. Asemalla on Marsu. Toinen Marsu toinen. Meni Eastiin, se meni rataa pitkin itään. Juu. Tonne yksäärän aloitusta kohti. Tuntuva on tarkempaa osoitetta. Se on siellä rataa pihalla. Southwest kulma. Saamme tarkat asemat suunnilleen. Toska kakkosesta pitkässä pohjassa. Kuitti. Ollaan Toska kakkosesta etelään 200 metriä. Täällä ne ampuu tän paskaks. Auttakaa nyt vähän. Jos se tulee pohjois reunaan, niin huudan, pistää se paskaks. Tuntematon täällä kymppi huutelet kohtaalle. No, kuuluhan tää on. Täällä on ainakin kaksi ryhmää. Mulla on termopaarinen RP, eikä voi kolauttaa sinne jos tarvitsee. Ja siihen asemarakennukseen tiilitaloon ammut, niin saat ampua. Vain se, missä on valkoista savua. Niin, valkoista savua, mitä tätä kuittiin. Takaa
mä näen, mä oon vähän niinku piilossa. Kirkon takaa tulee jotakin yksittää, siellä on kaksi. Mä menen pitää taas nortteista suuntaan. Tuntematon. Kerro. Kuinka menee? Paremminkin on mennyt. Ei mitään, jatka vaan samaan tahtiin. Joo, no, taistelkaa te siellä vittu sitä yhtä ryhmää vastaan, kun mä taistelen täällä yksin kahta. Joo, joo, kyllä sä sen kuntosuomaista. Joo, joo. Toi ei oo. Kenen toi on? Saatista tulee. Mikä vittu saa se nappi, millä tää aseet tai tää aseet? Tulee sen kirkon vasemmalta puolelta. Vestissä näkyy siellä öljyssä äidät, siellä näkyy kasvusjollista. Paikatarjonta tulee yksi jenkki. Mut kirkosta. Joo, kirkon oikeeta puolta. Onko se kiväri kraatti? Loppu. Onko ruosteella? Onko? Pojat. Kerro. Sen menee. Opin just, että me ei pääse enää tänne ylös, ne rikkoi ne räjähtin ne tikkaat. Joo, 15 näistä töhölle nortista tänne, kun varoitan. Kuitti. Aika hakeet on Furonin raadulta sen singon, mikä sillä oli. Vestissä radalla liikettä. No shit, Sherlock Holmes. Kirkon takaa, lähti siinä. Tulee sinko. Tähän on sitten edelleen yksi marsu. Ja miehistö saattaa olla kuollut. Millä puolella se on? Asema. Aseman vestipuolella, jos on tarkkaan siellä ratapihalla. Millä puolella asemaa sä oot asemassa? Mä oon sen oikealla puolella. Se ruosten koodin alempi rakennus. Eli se missä sä asema tekee. Koitti olla sinusta suoraan saavi itti. Onko ei se marsu olkaan kuollut? Punaisen talon vieressä tumma mies. Ajatella Furanen rentulla teitä käy tuolla. Mikä punainen talo? Onko se tää lähimmäinen vai mikä? Ei siellä oo vissinkö yksi. Eli tää mikä on kirkon eteläpuolella heti, mä oon tässä. Onko se nyt näistä aseman taloista vai? Vain 10 minuuttia. Kohta rupee tulee puskua. Sä oot vehtit, kelle se punaista juo vaan tänne. Viesti on pohjassa tsekkaamassa kirkon kuulua. Joo, varasta Iistiä ja Nortti. Olen. Ammutaanko sinä sun vieressä? Kyllä! Kuitti, siinä punaisella talolla liikkuu porukka. Oh shit. Saltissa joku oma ryhmä tuolla PTR-merkillä. Amerikkalaisia on kuolleena tässä kirkonvuonna tiedoksi. Hyvä. Saa nyt sen kirkolle. Joo, kierrän nyt oikealta puolelta. Joo, kuitti. Mä menen toista vasenta reuna. Tulee tulta tähän vestistä. Mä otin hittin. Joo. Joo, mä kuulen, mutta en näe niitä. Ammu vaikutus. Pääsit kyllä irti. Pääsin, pääsin.
Jeesteri lähden... sano radio. 20 metriä meistä vesti on jenkki ryömii. Pojat, ja Marsu lähti pois. Hei, onks meillä vielä Kortonki hengissä? On, on. Onkohan, sä puhuit, että omia tulossa jossain... jossain? Yks RO-vikelon markkinissa on 15 nää medikki. Sä oltis sen raskasta savutusta. Medikki. Onko täällä asemalla nyt omia vai vihollisia? Sä oot takia Tarmo savulla. Mä aatet vihollisen tankki. Täällä ampuu Aako. Mä vaan haluan tehdä... Mä... Ampuko tällainen omat? Mä haluan ampua omien tulon. Kantaaks teistä joku RPG-tä sieltä? Onks kolmannen missä? Onks kolmannen tässä pian tietää? Kolmannen tässä meidän päällä aika lailla. Onks se sitten kymppi ja medikki täällä? Millä kanavalla ne on? 15 ne on. Se on yksi ero viikellon markkisessa. En mä tiedä tarkemmin. Hei, nyt joku kattoon kanssa ne East. Kymppi. Lyhyessä. Ja joku. Kymppi lyhyessä 15 kuulua. Onks täällä asemalla jotain omia? On. Aseman länsipuolella ovikellomäellä on omi. Onko, eikö mä oon yksi taistelija täällä aseman rakennuksessa? Tai ja oikealla reunassa toinen halli. Sinun eteläpuolella oli äsken vihollista tuhottiin. Siinä ammuttiin kivärikranaatilla rynkyllä se yksi viho. Joo, mä oon tässä puoliksi lahonneessa hallirakennuksessa. Mä en pääse tätä pois. No, kyllä sitä, ei siinä pitäisi enää olla vihollista. Siis mut se on portaat on räjähtänyt. Ja mä oon ottanut vaan ihan vitun kuollut. No, Heikki tässä voi sattui just lääkitä niissä olemman. No, joo, mutta täällä on vihollista. Älkää tappako mua, se oli niinku se pääasia. Tuleeko me kahtomasta? No kun täällä asemalla, mä en nyt varmaan, kun täällä on nyt joku randomi oma vai vihollinen, kun mä... Ja mä koitin tulla kysyä, että oletteko te tein. Tosiaan mä oon siis ykkösryhmästä vain. Joo. Onko tätä enää muuten jäljellä? Onhan noit. Aivan. Koko ryhmä pitäisi olla kunnossa suunnilleen. Mä käypä kattoon, saaksä paikat tuonne tuen sun. Älä tuu tänne. Älä ole haluista. No tullaan tappana. Missä ne siellä on? No siis täällä asealueella. En minä tiedä. Mä oon piilossa ollu. Ja Suomen. Missä laajassa sä olet sitä asema-aluetta? Oletko sinne peltihökkelissä, missä on yläkerta? Siis niin. Juu, missä on yläkerta ja vestipuoli räjähtänyt. Mä kierrän tuolta vasemmalta päin sinne peltihökkelin. Kierrän sä sitä oikealta, mihin me tapettiin se yks hukka. No kuitti. Mä en tiedä, että täällä oli Marsu äsken, mutta se lähti nytkin sauttiin tänne Norttiin. Siinä on vielä yksi Marsu. Mui saada! Oli. No ihan vitun lähellä. En kuollu. Vihollista... Vittu! Vihollista siellä, missä äsken tultiin. Eli missä päin? No vittu ei kompassia saada! Aseman eteläpuolella 100 metriä. Okay. Vittu kun toi kuulostaa AK-ääneltä, mikä täällä on. No niin, minäkin mietin, että toi kyllä AK on minun mielestä. Minä ammun tällä hetkellä. Perkele, ammuks sä yksittäis laukauksia? Ammun! No sä oot sinä sitten. Mun vestipuolella. Ei kun se KK. Niin olenkin. Hyvä pojat, hyvin menee. Ei siis ei. Täällä on kyllä vihollista, mutta... On, on, mutta se on etelään sitä asemasta. Ei asemalla oo vihollista. Tähystäkää etelään, ukot. Karkaavat tuonne kauemmas. Ammuit kiväärikranaatit. Minä ammun kiväärikranaatit tällä hetkellä. Onko se siinä ratapihalla jo? Ratapihalla olen. Vihollinen karkaa tuonne Southwestiin junarataa myöten. Onko? Viholli lähestyy tuonne kylästä ja Southis. Vihollista Southis kylästä läheltä kohdetta jo. No pitääks me tulla sinne? Onko täällä niin joko maa ja hallilla? Eikö
No joo, mä oon täällä hallilla ja tullut alas, niin mä voin paikata sitä. Ai seiviä. Bunkeri on vielä vihollista, kohteen vihollista. Oome tulla. Paitakaa pakettia siitä. Mä oon lähtenä ees mokon paljon. Rest in peace tuntematon. Paikkasiksää se, Heikki. Ota hetki. Mä ehdotan mennään tohon kulmaan. No mä... Mennään. Heitteleekö ne granaatilla sinua? Ei tää mulle verta, mä paikkaan ite. Kiitos paljon Heikkinen, eteet. Nyt minun mukaan mars. Itäänpäin menin testejä 150. Älä yks vihollisen vaunu, mä tulen se äkkiä. Missä vitussa itä? Mulle kompassi. Instissä. Niin tänne päin. Paitsi se palaa mut. Joo, eli kylään. Konsikin jotka kunnossa. Niin joo, mä oon täällä kohtaa. Siellä on Heikkinen sitten oma ryhmä. Mä oon ykköstä, mä voin huudella niille lyhyen. Joo. Huhuu. Kone on tyhjä. Me tullaan täältä nyt Heikkisen kanssa sinne Eastiin tuota asemaa. Voittiin. Siis tää on rikkiä tää laitos. Oho, jos ei hyt. Mulla olisi kyllä palaa tossa Heikkinen kanssa. Kaikki omat on nyt ykkösen lyhyessä. Aa joo, ohjus on ei ja joo, totta puhuttu. Joo, mä nyt Toskalla on lähipuolossa nyt. Odolta. Heikkinen pummeri koukkaa nyt eteenestä täällä, missä on palava 113 tiellä. Älkää siihen ampuko, ihan itäänpäin. Tarmo sijainti 3 RZ tässä kuuluu. Niistä tulee. Minuutti pojat. Turaa! Omia myös Iististä, jos kadun päästä. Joo, omia myös Iististä. Tullaan nyt Henkisen kanssa etelän tietämysten alueiden, älkää on. Tarmo mahdollisesti teidän vastassa kohta sitten. Joo, tulkaa Tarmoja Santakki tänne lähipuistoksen päässä. Santakko tuolla jo Pietarin luon. Kato kulma siitä Heikkinen, kato tämän talo. Joo, minä teidän vasemmalla puolella sitten. Heikkinen tulee tielle. Kuitti. Näetkö sä sitä vihollista? Joo, sillä oli yksi haavoittunut. Jatketaan eteenpäin tätä tietä. Sinne lähti tilta saata. No, kyllä pojat. Pärjättiin hyvin ilman kakkosryhmää. Vaan väylä. Kyllä mä kuulin sinun äänestä, olet hyvin pettynyt siinä alussa. Vitsi, KLJ nyt kyllä. Asko se oli KLJ? Oli vaan jännittävä homma. Sitten me tapettiin ylisohjuksi, onpa hauska. Tää oli Kontsikin juoni koko ajan. Joo, mä laitan kuorina nyt tähän samaan kylään. Loistavaa työtä menee poikki. Selvisin pään kerrankin lopputun saakka. Hieno. Oliko meillä hyvät koukaukset sieltä? Eikin omaiset koukaukset. Oltiin vaan vähän liian myöhässä. Oltiin kyllä koko ajan.